meillä tuli ne kaupallistamisen kriteerit, ja YouTube hyväksyi sen meidän kaupallistamisen, niin tiedätkö kauan meillä kesti? Viikko. 8 päivää. Niin just. 8 päivää niin tuli sieltä YouTubesta myös se vahvistus, että olemme nyt tarkistaneet kanavasi. Ja tervetuloa tähän ohjelmaan. Ja se tuli sen takia me lähdetään tehdä nyt ihan sikana mainoksia. Excellent. Joo. Me laitetaan rahat kaikkiin tämmöisiin typeriin juttuihin, kuten hienoihin punttisetäpaitoihin. Kyllä. Klippaskohan tuo ääni tuossa, kun mä puhuin tälleen. Ei lipannu. Ja sitten, ei lipannu. Sitten ehkä ostetaan jotain niinku uutta mikkiteknologiaa. Se tulee vaikuttamaan meidän ääniin dramaattisesti. Meidän äänet muuttuvat tällaisiksi. This summer, everybody dies. Nyt sä pilasit tämän koko lopun. No niin, hei, kiitos. I will find you and I will kill you. Hei, toi on lähempänä. Eikö se ollut ihan hyvä? Joo.